yksityinen, joten niin sanottu kiltavaunu meillä, ja sen omistajan antoi sen käyttöön tämmöisiin tapahtumiin, ja sillä me voidaan muun muassa ajeluttaa eri tapahtumissa ja ottaa niistä jopa pieni maksu. Mehän ei tietenkään puolustusvoimien kalustolla näin voitaisiin tehdä. Tässä on se hyvä puoli, että se tulee itselleen saman tien tapuverhon suojakseen. Sitten vaihdetaan välinettä, eli haisat pois ja vaijeri kyytiin. Ei vaijeri kyytiin, vaan haisat kyytiin ja vaijeri kiinni. Ja niin kuin haalarista näkyy, niin tässä ovat asialla nyt se kiltalaiset. Hieman kokeneempaa kaartia kuin nuo varusmiehet. Mutta melkein yhtä reippaasti.
punaista vaan